Hiihtokausi on alkamassa. Mites on kaluston laita? Mennäänpäs viemään sukset Kimmo Vilenille. Meidän työnkuva kuuluu suksihanassa. Eikö suksihana.fi on yrityksen nimi, että me toimitaan täällä Jämillä, Jämin hiihtotunnelin yhteydessä. Ja sitten Helsingissä Haagassa tuolta sitten tulevaisuudessa. Nyt Estal on ensimmäistä kertaa yritysvuoden aikana. Ollaan joka päivä avoinna. Että tuo on nyt positiivista, kun kysyntää on ollut aika paljon tämän tyyppisille huollolle. Ja me ollaan ainut Suomessa, ketä tehdään näin kokonaisvaltaista huoltoa. Että saanko mä Italiasta, hän kiertää olympialaisissa ampumahiihtojoukkueiden mukana. Ja tekee olympialaisissa myös jontakuvioita sitten joukkueelle siellä. Todellinen ammattilainen on tässä myös niin kyse sitten. Yhdessä mä oon toimittu 2011 alettiin tekemään yhteistyötä ja nyt tehdään sitten pitkäjänteistä yhteistyötä eri maajoukkueiden kanssa ympäri maailmaa tällä hetkellä. Suksilta kysyä, että mitäs kuntoilijan pitäisi huomioida suksissaan? No joo, se tässä mitä me tehdään, niin tosiaan hiotaan suksia kuntoon ja hiotaanhan meillä kolmivaiheen, eli vanhojen naarmujen poisto, pohjan oikaisu ja viimeksi ajetaan kuvio. Sen jälkeen suksi pistetään tänne termoboksiin, missä on vähän suksia edessä. Se on 6 tuntia termoboksi, eli siellä tehdään tämä suksien pohjustus. Sen jälkeen annetaan suksien jäähtyä. Ja sen jälkeen tehdään kelivahoisia ja normaalisti raudalla raudataan parafiinipohja, annetaan jäähtyä ja siklataan harja. Joo. Ja hyvin useasti huomaa, että varsinkin kuntoilijoiden suksissa niin se huoltoväli on aika liian pitkä. Joo. Hiihdetään paljon huoltamattomilla suksilla, jolloin se aiheuttaa sen, että suksen käyttöikä myös lyhenee. Ja tässä on esimerkki nyt vähän vanhempaa kalustoa, niin tälläkin suksella on ikää, muun muassa Bodninova hiihtelee samantyyppisellä mallilla vuosia sitten, mutta tässä on tehty se kolmivaiheinen hionta nyt tähän pohjaan ja tämä on hionnan jäljeltä, nyt tähän on tehty se kolmivaiheinen hionta tosiaan ja tämä on ajettu kosteammalle kelille, mitä on käytetty muun muassa viime vuonna Oberstdorfissa tätä samaa kuviota, mikä on tämän hiihtäjän suksen pohjassa tällä hetkellä. Eli suksi on tosiaan parikymmentä vuotta vanha, hyvinkin uskoisin näin, mutta pohja on nyt niin kuin uusi. Tätä on huolettu kohtalaisen hyvin, mutta huoltoväli voisi olla vähän nopeampi. Tämä tämmöinen tavallinen suksi voidaan hioa? Että... No, suksi voidaan hioa, jos se on hyvin pidetty, niin esim. On määrättyjä merkkejä, mitä pystyy hiomaan noin 20 kertaa. Sitten on merkkejä, mikä menee noin 10 kertaa vaan. Ja riippuu hiontatavasta, hiontatekniikasta ja hiontakoneesta. Eli Swecobin tämä Volkap-laite, mikä meillä on tämä ohjelmisto, niin se mahdollistaa sen noin 20 kerran hioon. Toki se hioja itsessään on siinä toki tärkeässä roolissa, että se pystyy hyvin nopeasti hiomaan puhki niin sanotusti. Että se on tärkeä se, että kokemusta siihen hionnasta ja sitten oikean tyyppinen kone ja ohjelmisto on tosi tärkeä. Niin kivet ja timantit on myös yhtä tärkeässä roolissa. Että. Niin, tietenkin. Ja sitten kun mennään tähän kelikohtaiseen hiontaan, niin jos tehdään esimerkkinä vesikenikuvi, sitä ei tehdä pakkaskenikivellä, vaan vesikenikivellä. Eli se on hyvin tärkeä sanoa, että tehdään oikealla kivellä ja timanteella se kuvio. Niin ja sitten tietenkin tuolla kuntohiihtäjä hiihtää erilaisilla laduilla, siellä on kiviä ja muita, että miten tulee naarmuja. No joo, tulee naarmuja, sitten toki paikataan myös suksia, että ensin paikka on sen hiontaa, koska jos se on mennyt läpi asti se paha naarmu, niin se vettyy se suksi sieltä kennosta ja sitten se ei ole kovinkaan pitkäikäinen sen jälkeen. No mites tuo voitelu ja suksen hionta, niin tekolumella ollaan tunnelissa tai hiihtohalleissa no, tai keinolumen ulkona? Aika periaatteessa samantyyppinen, niin se suksen profiili ja se hiontatekniikka, mitä tehdään, se on suuremmassa roolissa. No. Totta kai se, että alusta on kova, niin pitää valita kovan alustan suksi, kun puhutaan luistelusta. No. Taas jos on pehmeä, niin pehmeä alustan. No. Ja riippuen vähän tunneleista, kun hiihdetään tunneleista, että yleensä tunnelit on aika lämpimiä kuitenkin suhteessa, ja pyörii siellä nolla pikku pakkasella, ja se vaatii niin perinteisuutta ja puoli korkea pesäinen suksi. Jos on matala suksi, aiheuttaa sen tökkimisen. Sitä pitää kuitenkin pystyä käyttämään riittävän pehmeätä voidetta. No niin, tulihan niitä suksia. Kiitos Kimmo Vile.